Mennäänkö me nyt siis ostaa jotain syötävää? Ai niin kurkkuun sattuu. Laita jalat alas. Okei, Vilma. Vilma! Moi. Moi. Me ollaan tosiaan täällä tanssitelipaikassa. Me ollaan niin professional. Siis niin, tää on mun viskisieppuääni. Joo, puhu vähän kovempaa. No voihan sitä nyt laittaa kovemmalle, jos ei kuule. Tosiaan me tässä... Joo. Eli me siis tultiin pelaamaan näitä tanssipelejä. Ja kävi sitten niin, että meidän jälkeen tuli joku kokonaan palvelu. Että tässä sitten seuraillaan, että miten se kehittyy siitä. Ja antaa aika epäreilua. Meissä on tyyliä. Meissä on tyyliä, kaikissa ei ole tyyliä. Okei. Haluatko Vilma vielä sanoa jotain tähän? Okei, mä sanon tähän viimeisen sanon, että pidä itses miehenä, juo viskiä ja tanssi kunnes räjähtää. Joo. Niin. Siis ei siihen muut voi lisätä. Ei, toi viskisieppäääni on kyllä aika... Joo, siis mä tykkään tosta. Tää varmaan auttoi tähän tää tanssiminen sinne. Joo. I sound so sexy. Yes, yeah you do. Nyt tiedät mitä sä sanoit, mutta ei tiedä mitä sä sanoit. Joo. Okei. Hei. Joo. Yeah. Kuvaatko vielä? Ei.